Terve! Täällä NO tubettaa ja meillä Piparkakkutalon leivonta. Täällä on jo käynnistynyt koristelut. Noin on siellä jo pursuttamassa koristetta ja Aapo on siellä aloittamassa ja Oskari täällä myöskin. Ei kai siinä, ruvetaan hommiin. Koristeluhommat ensin ja sitten koristellaan noita seiniä ensin ja sitten laitetaan sen jälkeen talo pystyyn ja sitten kai se vasta siinä vaiheessa, että no katsotaan miten se menee, niin laitetaan sitten nuo katonkoristeet vielä. Olisiko ne sitten järkevämpi laittaa vasta siinä vaiheessa, kun on talo pystyssä. Minun rooliksi on jäänyt varmaan syödä täältä ylimääräiset karkit pois. No. Aha. Meillä silleen kävi, että meillä ei ole enempää noita koristelujuttuja kuin pelkästään 2. Niin mulla on tässä sitten tämmönen rakennusvalvoja ilmeisesti. Sitten voi vähän ruveta suunnittelemaan tässä tätä kasaamisoperaatiota. Katsotaanpas, että miten se kannattaisi tehdä. Kyllähän meidän pitää nuo sivut laittaa ensin pystyyn ja sitten katto laskea siihen seinien päälle. Ja sitten sen jälkeen tulee tuo terassi ja sitten tulee savupiippu. Näin me tehdään. Sitä aitoa liimaa laittaa. Mä ajattelin tätä. Niin mä olin tekemässä. Soppihan sitä vaikka tuohon katolle tai... Katon tossa. Se on vähän jäpäkämpää noin se liima. Voisiko ottaa laittaa jos... No ei tarvitse. Noin lämpimään. Sitten vielä tuohon päälle, noin. Sitten se kohta on se kasaushomma. Tuossa on mukaan tuo yksi verran tuohon laittaa. Se on nyt varmaan sen verran lähmettynyt ja terassin viimeinen pala. Se on aina jännittänyt tämä kasausvaihe kaikista eniten. Kyllähän sitä koristelee, mutta sitten kun pitää kasata ja jännittää, että pysyykö se pystyssä, niin siinäpä sitä ollaankin. Eiköhän se pystyssä saada pysymään. Hyvä. Katsotaanpas sitten. Otetaan tuo katto vielä toistaiseksi tuosta pois. Noin. Ja sitten tehdään niin, että otatko noin tuosta vaikka tämän seinän siihen. Noin. Ja Aapo pääset kans kohta mukaan, mutta katsotaan ensin tuosta. Tuolla on tuo seinä, siinä on ovi, eli se tulisi niin kuin... Otetaan se ovellinen vaikka tästä ensin. Näin. Varovasti. Noin. Sitten mä alan pursottaa tuota liimaa tähän. Seinän reunaa. Ei haittaa. Ei haittaa. Kohta siivotaan, kun ollaan sen verran tässä saatu sokerimassaa levitettyä, mutta se kuuluu asiaan. Se ei haittaa. Noin, siinä olisi niinku... Katsotaanpas. Oliko se takaseinä nyt? Noin. Jos vähän painetaan sieltä. Noin, varotaan, että ei On, se on jännittävää. Kyllä se siitä tarttuu, Penkki tuosta pois, anna vaan olla siinä. Noin, hyvä. Kato, se on jähmettymässä siinä hyvin.
Sitten otetaan tämä vuoro. Laitetaan siihen. Näin päin. Kukka on tuolla alhaalla, eiks niin? Siitä liimaa noin. Ja sitten tänne. Noin. Sitten katsotaan siitä. Pikkusen tänne päin. Noin. Näitä penkillä hirveän. Säilössä. Sittenpäs laitetaan kattoa paikalleen. Liima tänne ensin. Aloitetaan täältä puolelta. Kattoremontti alkaa. Kattoremontti. Katon vaihto. Alkaa vähän jo jähmettyä tämä meidän leivontaliimakin, niin ihan hyvä nyt saada hommat hoidettua. Tarkkaa. Noin. Sitten tälle puolelle. Sitten jännittää kovasti. Näin päin ne tulee ainakin. Pitää muuten tehdä semmonen homma, että laitetaan vielä tähän katoharjalle kanssa tätä liimaa vielä. Noin. Kun otettiin meidän pikkuservulle toi onnittelulaulu, sillä oli synttärit. Mun pikkuveli rupesi siinä sen laulun jälkeen siihen videolle. Hassuja ääniä. Mutta hei, kuulkaas. Jos nyt ei mitään katastrofaalista tapahdu, niin Se tippui. tämähän olisi aika hyvin tässä. Levitys. Tiivistetty. Varovasti, että ette hirveästi heiluta sitä. Hyvä. Herranen aika, kun saatiin hyvin tehtyä, hyvin pysymään kasassa. Vielä ei tietysti kannata nuolasta ennen kuin tipahtaa, koska kohta jos ruvetaan iloitsemaan liikaa, niin se musertuu. Niin. Mihinkäs me tämä viljake laitetaan? Viljake. Tätä sitä tylynaamalla. Tylynaamalla luo. Liikuttamalla. Laitetaan se savupippu sittenkin. Joo, laitetaanko tämä tuohon katolle? Joo, Tällä. Mihin sä nutellaan meillä sitten? Mitäs me tehdään sen savupiipun kanssa? Nutella toimii korjausaineena, millä täytetään kaikki leivät. Laitetaanko me tuonne? Savupiippu laitetaan tosiaan. Joo. Onks tää savu? Joo. Hätäjätte. Jos ei enempää laiteta katolle, niin ei tule sen näköinen kuin olisi kakattu sinne. Noin. Laitetaan savupiippu niinkö? Joo. Eikö te ollut savupiippu? Ei, se on se veranta. Syönkö me se veranta? Se terassi. No, siis noin näköinen. Sitten jos syön vaan. Elikkä nämä on savupiipun paloja ja se on verantaa. Niin veranta voidaan syödä ja toi on sitten sitä verantaa. Ja noi on kanssa joo. Jättäkää yksi Neilalle. Joo, minä voin jättää siitä Neilalle sitten. Jätä puolet. Jaa, sitten tämä savupiippu onkin tuommoinen pieni.
Olisiko tässä hyvä paikka? Joo, ois. Savupiipusta ei tullut kaunis, mutta kyllä se taitaa siinä pysyä. Tai en mä tiedä. Pysyy se. Kyllä se siinä pysyy. Totuusokeri. Mulla on itse sen. Eikö sitä tule tuohon katolle nyt? Laitetaan vähän niinku lunta olisi satanut. Totuusokeri. Ota tulee tähän päälle ensin. Tähän päälle ensin. Voi herra ihme. Olisit sanonut pikkusen aiemmin. Noin. No, tervetuloa. Hyvä. Siitä kato, nyt laitat siihen. Ja sitten just noin. Hyvä. Oi. Siihen sitä on kyllä vaikeampi. Just noin. Ja lumihan ei tuohon räystää alle, hei kato tulekaan ihan, niin siinä räystää alle jää kato tuommoista lumetonta pintaa. Mitäs hei piparit maistuu? No hyvältä. Hyvältä. Siis tää Nutellan kanssa on. Tuo on joulupukki, mikä on peittynyt lumeen. Eikö siinä ole meidän taloudet valmis? Joo. Joulupukkihan on niitä viinoita meidän savupiipun kautta ja yöllä. Tuo on joulupukki, mikä on kiipeämässä. Kyllä. Jenkeissähän se savupiipun kautta aina tulee ja joissain muissa maissa. Nallekarkkia? Valkoista nallekarkkia. Kommentoikaa, jos löydätte nallen kurkistamasta jostain. Se voi siellä jossain lymyillä. Eikös niin? Hei! Kiitoksia seuraamiskattomisesta. Hei hei! Moi moi! Ja kommentoikaa, jos tarvitsette lisävehjeitä nallen etsimisestä. Hei hei!